Oikein hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa meidän Efistry-webinaariin. Meillä on tänään mielenkiintoinen aihe luvassa, tulevaisuuden kestävä taloushallinto ja mitä se edellyttää järjestelmiltä. Me käydään läpi tätä tämän päivän aihetta siten, että aloitetaan vähän yleisemmällä asialla sillä, että minkälaisia ehkä niin kuin kipukohtia taloushallinnon järjestelmissä meillä usein tulee eteen sellaisia kipukohtia, jotka saa pohtimaan, että olisiko aika ja tarve uusia tai vähintäänkin päivittää talousjärjestelmää. Ja sitten toisaalta käyn läpi, että minkälaiset ominaisuudet ja piirteet sitten kuvaa semmoista niin kuin tulevaisuuden kestävää taloushallinnon järjestelmää, joka niin kuin tukee sitä organisaation tarpeita pitkälle eteenpäin. Sen jälkeen lähdetään käymään läpi meidän uutta Unit 4 pohjasta taloushallinnon ratkaisua, joka ensin käydään läpi vähän yleisemmällä tasolla ja sitten päästään katselemaan ihan demon kautta myöskin. Mehän ollaan Efimalla pitkään toimittu Microsoftin D365 taloushallintojärjestelmän parissa ja nyt siihen rinnalle sitten tosiaan ollaan kehitetty uutta Unit 4 pohjaista ratkaisua ja tästä kerromme. Ensin katsellaan kalvoja ja sitten päästään pureutumaan ihan tänne järjestelmän puolelle. Ja meillä tänään äänessä olen minä, Sanna Karlijärvi. Mä toimin Efimalla meidän taloushallinnon liiketoimintojen ja tarjoaman kehittämisen parissa ja teen paljon asiakkaiden parissa töitä ihan taloushallinnon automaatioprosessien ja järjestelmien kehittämisen kanssa ja käyn näistä aiheista myöskin paljon kouluttamassa. Ja sitten tämä Satun esittäytyminen. Huomenta kaikille. Mä oon Mustasen Satu ja toimin Efimalla Unit 4 ratkaisukonsulttina. Käyttöönottoprojektien lisäksi me muiden meidän konsulttien ja asiantuntijoiden kanssa on vastaamassa tästä Unit 4 ratkaisuun pohjautuvasta talouden ratkaisusta, mikä Efimalla on nyt lanseerattu. Ja aikaisempaa kokemusta mulla itsellä on erilaisista taloushallinnon tehtävistä ja talouden prosessien kehittämisestä erikokoisissa organisaatioissa. Hyvä, kiitos. Ja päästään tässä Satu hetken kuluttua sitten näyttämällä järjestelmää, mutta tässä, jos tulee jotain kysymyksiä tai kommentteja, niin voitte kirjoitella sinne kysymys tai keskusteluasioon, niin me todennäköisesti palataan niihin näiden esitysten päätteeksi ja ollaan sille varattu aikaa. Hyvä. Lähdetään liikkeelle sillä, että mitkä on semmoisia niin kuin tyypillisiä haasteita, tosiaan mitkä saavat yritykset pohtimaan, että onko syytä, tai tukeeko se nykyinen järjestelmä vielä omaa toimintaa, onko sitä syytä uusia vaihtaa tai vähintäänkin päivittää, ja sitten taas, että minkälaiset niin kuin ominaisuudet kuvaa sitten tämmöistä niin kuin tulevaisuuden kestävää taloushallinnon järjestelmää, jonka kanssa voi sitä modernia taloushallintoa jatkaa ja käyttää pitkälle tulevaisuuteen. Ja tässä esityksessä on nyt sitten tässä niin kuin vasemmalla puolella näitä kipukohtia ja sitten tulee oikealle puolelle näitä tulevaisuuden kestävän talousjärjestelmän piirteitä, joilla näihin vastataan. Ja ehkä semmoinen aika yleinen asia, mikä meillä on tullut nyt tässä viime aikoina ja viime vuosien aikana esiin tämmöisenä syynä vaihtaa talousjärjestelmää on, että jonkun verran on vielä käytössä tämmöisiä vanhoja on-premise-ratkaisuja, joissa järjestelmän elinkaari on päättymässä. Eli voi olla siten, että järjestelmään ei ole enää saatavilla uusia toiminnallisuuksia, ei ole saatavilla päivityksiä, pahimmillaan tuki on päättymässä ja tietoturva-ominaisuudet on vanhentumassa. Ja tietenkin nämä sitten aiheuttaa niin kuin jatkuvuusriskiä taloushallinnalle ja sitten estää sitä niin kuin järjestelmän käytön niin kuin kehittymistä.
Ja jos sitten taas mietitään, että mitkä on niitä piirteitä, joillä tämmöinen tulevaisuuden kestävä talousjärjestelmä näihin vastaa, niin se on se, että toimitaan pilvipalveluna ja siten, että toimittaja jatkuvasti päivittää sinne sekä niitä niin kuin pakollisia toiminnallisuuksia, tietoturvatoiminnallisuuksia, mutta sitten myöskin kehittää sinne että niin kuin lisäarvopalveluita ja automaatioa ja sitä kautta niin kuin varmistaa, että se on pitkäikäinen järjestelmä ja pitkälle tulevaisuuteen käytettävissä. No, toinen tämmöinen melko yleinen kipukohta on niin kuin käytettävyysongelmat. Ja se voi näyttäytyä siten, että järjestelmään kirjautuminen voi olla hankalaa, että sinne pääsee kirjautumaan vain tietystä paikasta tai tietyssä verkossa, tai että se kirjautumistapa esimerkiksi estää robotiikan käyttöä tai hidastaa sitä. Käytettävyys voi näkyä heikkona siten, että järjestelmän käyttö on hidastunut, eli sitä on niin kuin raskasta näpytellä, kun kestää kauan saada sieltä vastetta. Tai sitten esimerkiksi, että se on niin vaikea käyttöinen, että käyttö ei suju ilman jatkuvia selvityksiä ja tukipyyntöjä. Ja taas moderni järjestelmän piirteitä on se, että käytettävyyttä on mietitty ihan niin kuin eri tavalla kuin tämmöisissä niin kuin vanhemmissa järjestelmissä, eli on panostettu siihen käyttäjälähtöisyyteen. Järjestelmää voi käyttää ajasta ja paikasta riippumatta tietokoneella, web-liittymillä, mobiilikäyttöliittymillä. Se mahdollistaa tiedon niin kuin etsimisen ja analysoinnin siten, että voidaan esimerkiksi raporteilta ylätasolta porautua tai näkymistä porautua alatasoille, asiakkaille, toimittajille, tapahtumille, kuville. Voidaan dataa ketterästi analysoida valitsemalla haluttuja kenttiä, pivotoimalla niitä, visualisoimalla niitä. Ja että sitten että järjestelmä toimii yhteen myöskin meidän toimisto-ohjelmistojen kanssa, jossa meillä usein sitten tehdään kuitenkin tämmöistä tiedon esivalmistelua tai halutaan sitten jatkojalostaa tietoa. Eli esimerkiksi, että Excelistä voidaan tehokkaasti tuoda tietoa sisään järjestelmään tai sinne voidaan viedä jatkotyöstettäväksi tietoa. No sitten kolmas kipukohta usein esiin tuleva on tämmöinen niin kuin yhteentoimivuus. Eli voi olla niin, että se nykyinen talousjärjestelmä toimii ihan hyvin niissä talouden niin kuin perustoiminnassa, kirjanpidossa ja reskontrahoidossa, mutta sitten se ei kuitenkaan niin kuin toimi yhteen sen yrityksen muiden järjestelmien kanssa. Ja se niin kuin tämmöinen siilomainen taloushallinnan prosessien tuottaminen ei vaan nykypäivänä riitä, kun yritysten kokonaisarkkitehtuurit on koko ajan laajempia ja monimutkaisempia. Ja sitten kuitenkin, kun optimitilanteessa, niin talous on siellä kaiken niin kuin ytimenä keräämässä sitä taloushallintoon liittyvää dataa siten, että tiedot niin kuin reaaliaikaisesti ja automaattisesti siirtyy sieltä liiketoiminnan järjestelmistä ja ulkoisilta tahoilta taloushallintoon ja toisaalta taloushallintojärjestelmästä voidaan tehokkaasti jakaa sitten semmoista esimerkiksi yhteisiä perustietoja muiden järjestelmien käyttöön. Ja jos tämmöisiä niin kuin integraatioiden tekeminen järjestelmään on hankalaa tai ne on vanha-aikaisia, niin se voi tarkoittaa sitä, että tieto päivittyy vain harvoin tai sitä voidaan manuaalisesti päivittää ja silloin se niin kuin taloushallinnon tieto ei ole ajantasasta ja silloin sieltä me ei pystytä niin kuin semmoista hyvänlaatuista reaaliaikaista dataa tuottaa taloudesta. Ja kun taas sitten niin kuin moderni talousjärjestelmä, niin tai sen roolina nähdään se, että se on osa yrityksen kokonaisarkkitehtuuria. Siinä on hyvät rajapinnat. Se on tehokkaasti yhdistettävissä kaikkiin niihin niin kuin ulkoisiin datalähteisiin ja palveluihin ja järjestelmiin, että joihin taloushallinnan täytyy kytkeytyä. Eli se ja niin kuin lähtökohtaisesti se talousjärjestelmän rooli suunnitellaan siten, että se istuu osaksi sitä organisaation kokonaisarkkitehtuuria. Eikä ole niin kuin tämmöinen pistemäinen ratkaisu tai siilomainen niin kuin taloushallinnan pelkästään käytössä ja suunnittelussa oleva järjestelmä. Neljäntenä kipukohtana voi olla se, että nykyinen järjestelmä ei tue sitä niin kuin päätöksentekoa. Eli on ongelmia
sen talousdatan keräämisessä tai jakelussa analysoinnissa. Taloushallinnan hyöty ja arvo nykypäivänä hyvin pitkälle perustuu siihen, että kuinka hyödyllistä tietoa ja oikea-aikaista tietoa se pystyy organisaatiolle tuottamaan liiketoiminnalle, vaikka asiakaskannattavuuksista tai projektien tilanteesta ja näin edelleen. Mikäli se järjestelmä tätä niin kuin datan hyödyntämistä rajoittaa, niin taloushallinto ei pysty palvelemaan organisaatioa siten kuin haluaisi. Näitä rajoitteita voi olla esimerkiksi se, että juurikin näitä integraatioita ei ole saatu toteutettua, tai esimerkiksi, että sieltä puuttuu perusprosesseista automaatio, mikä tarkoittaa, että tietoa tapahtumiin pitää käsitellä manuaalisesti, ja manuaalityössä usein sitten päädytään tilanteeseen, että voidaan syöttää vain rajallinen määrä tietoa, että koska muuten se on niin kuin liian työlästä syöttää monia dimensioita manuaalisesti. Tai esimerkiksi, että laskentarakenne tai dimensioiden määrä rajoittaa sitä, että kuinka paljon tietoa me voidaan tallentaa kultakin tapahtumalta. Ja kun sitten taas niin kuin modernin järjestelmän piirteitä on se, että tuetaan hyvinkin, tai niin kuin, ihan niin kuin tosi tärkeässä roolissa on se datan liikkuvuus ja datan kerääminen ja datan analysointi siten, että siellä on ne tehokkaat rajapinnat, on prosessiautomaatio, mikä tarkoittaa sitä, että tapahtumakäsittelyssä me voidaan tallentaa enemmän tietoja per tapahtuma, kun se ei vaadi manuaalitoimenpiteitä. Laskentarakenteet on joustavia, eli voidaan niihin tehdä lisäyksiä tai muutoksia tarpeen mukaan. Ja sitten tieto on helppo tarkistella järjestelmässä sisällä olevien porautumisanalyysityökalujen avulla. Ja sitten jatketaan vielä vähän näitä kipukohtia, eli skaalautuvuus on myöskin yksi semmoinen asia, mikä tulee etenkin kasvuyrityksillä tai nopeasti kasvavilla, nopeasti kehittyvillä yrityksillä usein vastaan jossain vaiheessa. Eli voi olla niin, että tietyssä vaiheessa niin on valittu talousjärjestelmä, joka sitten kasvun myötä on niin kuin jäänyt liian pieneksi tai on jäänyt kasvusta jälkeen, on jäänyt kehityksestä jälkeen, sillä esimerkiksi ei ole enää tehokasta käsitellä kasvaneita tapahtumamääriä taloushallinnossa. Tai voi olla, että se järjestelmä niin kuin, käyttö on hidastunut, koska siellä ne volyymit on kasvaneet. Tai sitten voi olla niin, että sen kehittyneen liiketoiminnan kautta on tullut niin kuin, uusia vaatimuksia taloushallinnolle, ja sitten siitä järjestelmästä ei löydykään niille toiminnallisuuksia. Ja modernissa järjestelmissä niin tämä skaalautuvuus on pilvipalvelualustan kautta, tai siihen vastataan siten, että se pystyy hallitsemaan ja niin kuin kapasiteettia pystytään määrittämään niiden muuttumien volyymien mukaan ja niitä vastaamaan. Ja toisaalta, että toiminnallisuuspakista löytyy paljon toiminnallisuuksia, mistä voi sitten lisätoimintoja ottaa käyttöön, jos tarvetta tulee niin sitten sen muuttuneen liiketoiminnan kautta. No sitten myöskin niin kuin tämän kasvun lisäksi niin yrityksessä enenevässä määrin tapahtuu erilaisia muutoksia, tehdään yritysjärjestelyitä, ostetaan yrityksiä, perustaa uusia liiketoimintoja tai lopetetaan liiketoimintoja, tulee uutta digitaalista liiketoimintaa ja taloushallinnan pitäisi pystyä ketterästi näitä erilaisia muutoksia tukemaan. Ja taas, että jos se nykyjärjestelmä on liian kankea, että sinne on vaikea tehdä muutoksia, kun se kerran on käyttöotettu, vaikka lisätä yrityksiä tai muuttaa laskentarakenteita, niin se voi jopa toimia niin kuin esteenä tai vähintäänkin hidasteena tämmöiselle niin kuin yrityksen uusiutumiselle. Ja moderni järjestelmä taas, niin kuin tämä moderni järjestelmä tulisi tukea tätä niin kuin uusiutumista ja kehittymistä siten, mahdollisimman niin kuin vähän joudutaan mitään niin kuin muutoksia koodaamaan, vaan että voidaan parametrien avulla pääkäyttäjän toimesta joustavasti tehdä muutoksia esimerkiksi laskentarakenteisiin voidaan perustaa helposti uusia yrityksiä sinne konserniin tai niin kuin palvelualle. Tai sitten, että voidaan näiden niin kuin uusien liiketoimintojen ja liiketoimintamallien
vaikka tätä, niin palvelujärjestelmiä integroimaan rajapintojen avulla nopeasti ja tehokkaasti sitten, kun niitä uusia tai niin kuin muutoksia tapahtuu. No sitten vielä täällä 7. kipukohta on niin kuin automaation puute, eli jos se nykyjärjestelmä ei vaan sisällä semmoista niin kuin perusprosessia automaatioa, mitä kaivataan, niin kyllähän se helposti johtaa siihen, että talousosasto käyttää enenevässä määrin aikaansa siihen talouden perusprosessien pyörittämiseen, eikä ehdi sitten käyttää aikaansa siihen datan analysointiin ja hyödyntämiseen ja liiketoiminnan tukemiseen, mitä meiltä odotetaan tämmöistä business partner roolia. Ja tällä automaation puolella modernin järjestelmän piirteitä pitäisi olla se, että siellä voidaan prosesseja automatisoida eri tavoin, esimerkiksi ajastaa ajoja toimimaan haluttuina aikavälillä automaattisesti, kuten vaikkapa maksatusajoja. Voidaan määritellä hyväksymiskiertoja, jotka tapahtuu sääntöjen pohjalta automaattisesti. Voidaan automatisoida niitä liittymäajoja, jopa liittymävalvontaa. Ja sitten vielä kirsikkana kakun päällä, niin voidaan tekoälyn avulla saada sitten vielä lisää älykästä automaatioa esimerkiksi siten, että se ehdottaa käyttäjille toimenpiteitä, vaikkapa ostolaskuille, tilijöintejä ja tarkastajia. Ja oikeastaan nyt nämä kaikki edellä mainitut kipukohdat, niin se kaikkein niin kuin huonoin tilanne on se, että jos ne paljonkin niin kuin rasittaa sitä talousasiantuntijoiden työtä, niin sitten se voi toimia esteenä sille, että meitä pystyy tuottamaan niin hyvää palvelua sinne organisaatiolle kuin me haluttaisiin. Ja toisaalta sitten nämä tulevaisuuden kestävän talousjärjestelmän piirteet niin taas mahdollistaa sen, että ensinnäkin kun rutiiniprosessit on automaattisia, niin me voidaan hyödyntää aikaamme siihen niin kuin meidän erityisosaamisen käyttämiseen. Me voidaan tuottaa sitä organisaation kaipaamaa dataa päätöksenteon tueksi ja sitten se meidän, sekä meidän työ että organisaation niin kuin työ taloushallintoon liittyen on sujuvaa, koska käyttöliittymät ja se järjestelmän käyttäminen on helppoa. Joo. Ja sitten vielä semmoinen näkökulma, että vaikka niin kuin saadaan käyttöön tämmöinen kaikki noi niin modernin järjestelmän piirteisiin vastaavat toiminnot, niin nekään ei vielä itsessään niin kuin takaa sitä, että taloushallinto toimii hyvin, vaan että järjestelmä on kuitenkin vain työväline ja siitä pitää pystyä ja osata ottaa kaikki irti ja hyödyntää sitä sen oman työn tueksi. Yksi kompastuskivi voi myöskin olla se, että järjestelmän käyttöönotossa, kun siinä pitäisi niitä hyötyjen käyttämistä jotenkin suunnitella ja tehdä, niin se ei menekään ihan putkeen. Ja ehkä semmoisia muutamia nostoja, että mikä voi siinä käyttöönotossa mennä pieleen, niin on se, että ensinnäkin niin kuin ajankäyttö tai puute ajasta, eli taloushallinnon tiimeillä hyvinkin usein on se niin kuin työkalenteri on jo valmiiksi täynnä, ja sitten sinne kun pitäisi ujuttaa vielä tämmöistä projektityötä mukaan, niin niistä aikaa ei ole vapautettavissa kovin paljon sieltä niin kuin perustöiden parista. Ja se työaika, mikä me pystytään niin kuin vapauttamaan ja resurssoimaan projektille, niin meidän pitäisi niin kuin pystyä käyttämään se järkevästi oikeisiin asioihin. Se ei ole järkevää, että jos tämä aika käytetään siihen, että parametroidaan niitä talouden perusprosesseja ja määritellään niitä, vaan että aikaa pitäisi pystyä käyttämään sit niin kuin siihen niin kuin yrityksen erityispiirteiden ja kriittisten toimintojen varmistamiseen. Palaan siihen kohta. Mutta että jos on niin kuin tämmöisiä ajankäytöllisiä ongelmia, niin sitten vielä niin kuin pahimmillaan se voi johtaa siihen, että kun ei oikein ole aikaa ja sitten tuntuu, että täytyy mennä sieltä, missä aita on matalin, niin lähdetäänkin vaan niin kuin kopioimaan niitä nykyjärjestelmän, niin kuin nykytoimintamalleja uuteen järjestelmään, että koska ne on ehkä niin kuin semmoisia, joilla se taloushallinto nyt tällä hetkellä pyörii ja ilman semmoista lisäpanoksia ne siellä niin kuin toimii.
Mutta että tietenkin siinä, että kopioidaan uuteen hienoon järjestelmään vanhat toimintamallit, niin mikään ei muutu, mikään ei kehitty eikä hyötyä saada. Mutta että ratkaisuna näihin asioihin on se, että ja mikä tässä meidän Unit 4-ratkaisussa myöskin on otettu huomioon, on se, että ollaan niin kuin mahdollisimman pitkälle ne talouden perustoiminnat ja parametroitu valmiiksi ja määritetty valmiiksi hyvien käytäntöjen mukaisesti ne talousjärjestelmää, jolloin sitten ihan niin kuin se reskontratyön esimerkiksi hoitaminen, niin ei tarvitse käyttää projektissa siihen paljon aikaa, että otetaan käyttöön ne hyvät mallit ja niille tehdyt valmiit parametrit, mikä tarkoittaa sitä, että voidaan käyttää se projektiaika sitten siihen yritykselle kriittisiin asioihin ja yrityskohtaisiin asioihin ja niiden varmistamiseen. Eli juurikin se, että mietitään, että mikä on se talousjärjestelmän rooli siinä yrityksen kokonaisarkkitehtuurissa ja tunnistetaan kaikki ne lähdepalvelut ja järjestelmät ja yhteiset datat, joihin se talousrannan pitää integroitua. Tunnistetaan, että minkälaista raportointia organisaatio toivoo taloushallinnalta nyt ja tulevaisuudessa ja varmistetaan, että meillä on laskentarakenteet ja datarakenteet suunniteltu siten, että ne vastaa tähän tarpeeseen. Ja sitten ylipäätään niin kun tunnistetaan, että minkälaisia mahdollisuuksia että uuden järjestelmän käyttöönoton kautta on taloushallinnan palvelun parantamiseen. Ja sitten vielä, että pystytään aikaa käyttämään sitten siihen niin kuin muutoksen hallintaan ja muutosjohtamiseen, jolla varmistetaan, että ne uudet toimintamallit ja palvelumallit niin tulee sitten hyödynnettyä ja otettua käyttöön. Joo. Eli tosiaan, että tässä oli nyt tämmöisiä niin kuin taustoja, joita me nähdään tärkeäksi taloushallintojärjestelmän piirteinä ja käyttöönotossa huomioitavia asioina. Ja näiden pohjalta me ollaan suunniteltu ja rakennettu tätä uutta Unit 4-pohjaista taloushallinnon kokonaisratkaisua. Ja siitä että siirrytään nyt sitten sen läpikäymiseen. Eli tosiaan tässä ratkaisussa on pohjana Unit 4-erppi. Ja se on suunnattu etenkin tämmöisen suomalaisen keskisuuren yrityksen modernin taloushallinnan tarpeisiin. Ja käytännössä se on kokonaispaketti, mikä ei niin kuin pelkästään koostu järjestelmätoiminnoista, mutta sisältää myöskin ne taloushallinnon prosessien, niin kuin, tai taloushallinnalle suunnitellut prosessit ja kuvatut prosessit, joihin sitten nämä järjestelmätoiminnot pohjautuu. Ja tämän ratkaisun taustana on se että sillä tavoittelemme sitä, että taloushallinnon prosessit on tehokkaita. Siellä on tätä automaatio on mukaan luettuna ja prosessit on hyvin käytäntöihin perustuvia. Sillä saadaan etumatkaa moderniin taloushallintoon siirtymisessä, pilvisiirtymässä. Ja sitten se järjestelmä on myöskin tämmöinen niin kuin tulevaisuuteen skaalautuva sekä yrityksen ja volyymien niin kuin kasvuun ja tai muutoksiin skaalautuva, että sitten niin kuin niihin liiketoiminnan muutoksiin skaalautuva. Ja näitä kolme asiaa niin avataan tässä vielä vähän tarkemmalle tasolle. Eli tosiaan, että Unit 4-erppi tällä taustalla. Ja se sisältää kaikki taloushallinnon perustoimintojen toiminnallisuudet. Näytän kohta vähän vielä arkkitehtuurikuvan kautta tätä konkreettisemmin. Mutta sen lisäksi, että se sisältää taloushallinnon toiminnat, kuten laskutukset ja vastalaskujen käsittelyt ja kirjanpidot ja näin edelleen, niin se sisältää myöskin vakioituna kaikki taloushallinnon yleisimmät rajapinnat. Elikkä, valmiudet niin kuin integroida siihen talousjärjestelmään kaikki ne semmoiset tiedot, mitä usein tai yleensä niin kuin taloushallinnon on tarve integroida. Että on se sitten ulkoa tulevaa laskutusdataa tai verkkolaskuja tai kirjanpitoaineistoja tai masterdataa tai vaikkapa taloudesta uloslähtevää niin kuin talousdataa raportointi.
järjestelmään tai tietovarastoon tai näin edelleen, niin niille integraatiot tai rajapinnat on valmiina. Ja sitten sen lisäksi on sitä sisäänrakennettua automaatio, eli sekä säännönmukaista että tekoälypohjaista automaatio Unit4issa sisällä, jolla saadaan sitten se tekeminen ja prosessien pyörittäminen tehokkaaksi. Ja siellä taustalla on siis se niin kuin lähtökohta, että ensin on mietitty prosesseja, taloushallinnan parhaisiin moderneihin käytäntöihin liittyviä prosesseja. Ja siellä suunnittelussa on meillä ollut hyvinkin laajasti asiantuntijoita. Mehän Efimalla sekä toimittaa järjestelmiä, mutta myöskin tuotamme näillä järjestelmillä taloushallinnon palveluita ja monilla eri järjestelmillä. Ja että meillä on sekä sitä substanssiosaamista siellä taustalla, että prosessiosaajia, järjestelmäosaajia, arkkitehtuuriosaajia, integraatioosaajia, robotiikkaa, tekoälyosaajia. Ja tämä kaikki osaaminen on tähän hyödynnetty ja mietitty tosiaan ne parhaat prosessit ja sitten tehty tänne Unit4in sitten niitä vastaavat asetukset valmiiksi näille talouden perustoiminnoille. Ja se tarkoittaa sitä, että projektivaiheessa niin kuin päästään valmiimmalta alustalta liikkeelle ja voidaan käyttää sitä projektissa sitä asiantuntijoiden sitä tätä rajattua aikaa niin niihin niin kuin kriittisten asioiden käsittelyyn ja varmistamiseen, eli juurikin siihen niin kuin raportointitarpeiden täyttämiseen ja kokonaisarkkitehtuurin sovittamiseen ja sen taloushallinnan palvelun niin kuin varmistamiseen. Ja sitten vielä meidän projektimallilla hyvä suunnitelma sille niin kuin käyttöönoton edistämiselle ja pystytään niin kuin hallitsemaan, että pysytään siinä suunnitelmassa ja aikataulussa ja saadaan sovitusti uudet prosessit ja järjestelmät käyttöön. Ja kyseessä on siis pilvipalvelu, joka päivittyy säännöllisesti usein sekä niiden pakollisten toimintojen osalta, mutta myöskin sitten ne tulee koko ajan uutta automaatioa, lisäarvopalveluita, tekoälyä ja näin edelleen. Ja me tietenkin autamme niiden uusien toiminnallisuuksien käyttöönottamisessa ja siinä niin kuin järjestelmän päivittymisessä tai sen hallinnassa. Ja koska se käyttöönottoprojekti on aina semmoinen niin kuin ainutkertainen mahdollisuus kehittää toimintaa ja oikeastaan niin kuin jopa aloittaa puhtaalta pöydältä, niin toki niin kuin me teemme kaikkemme sen hyväksi, että siinä järjestelmän käyttöönottoprojektissa mietitään asioita uusiksi ja otetaan käyttöön ne uudet hyvät liiketoimintaa tukevat toimintamallit, mutta että sen lisäksi niin kehitys ei siihen pääty, vaan että kehitetään sen koko palvelun käytön ajan prosesseja ja varmistetaan, että niissä muuttuneissa tilanteissa edelleenkin se järjestelmä vastaa tarpeisiin. Ja sitten sen lisäksi myöskin pyrimme varmistamaan sitä, että asiakkaillemme se taloushallinnan osaaminen ja automaation osaaminen ja järjestelmän osaaminen myöskin säilyy ja kehittyy. Ja tätä teemme esimerkiksi meidän koulutustarjoaman EFI Academyn kautta ja sitä kautta, että tarjoamme sieltä asiakkaille koulutusetuja ja ilmaisia koulutuksia. Varmistetaan tälleen, että meidän kaikkien osaaminen pysyy ajan tasalla. Joo. Sitten hieman tätä konkretiaa vielä ennen kuin hypätään järjestelmään, niin tässä on kuvattu tätä Unit4-ratkaisun sisältöä, eli tässä vasemmalla laidalla näkyy näitä Unit4in sisäisiä toiminnallisuuksia, mistä tosiaan hyvin laajasti taloushallinnon toiminnat on sisällytettynä sieltä laskutuksesta ja reskontrista ja käyttömahdollisuudesta kirjanpidosta raportointiin asti, mutta myöskin löytyy hyvät ostolaskujen käsittely- ja kierrätyksen toiminnallisuudet ja matkalaskujen tekemisen toiminnallisuudet ja näihin kaikkiin sitten niin kuin automaatiopiirteitä päälle rakennettuna. Maksuliikenneratkaisu on tähän päälle tuotu apuskapita siellä moottorina ja sitten on myöskin lisätty
tai verkkolaskuoperaattoripalvelut tai integroitu tähän, eli että verkkolaskut ja tulee sisäjärjestelmä ja sieltä myöskin lähtee ulospäin ja skannauskin siellä mukana. Ja sitten tässä on vähän esimerkkejä kuvattu myöskin niistä rajapinnoista, joita tuolla Unit4in päässä on sitten valmiina siihen niin kuin tietojen vastaanottamiseen ja tietojen lähettämiseen, jolla sitten pystytään hyvin integroimaan se talousjärjestelmä osaksi sitä yrityksen kokonaisarkkitehtuuria. Joo, sitten vielä muutama nosto tästä Unit4in toiminnallisuuksista ja ominaisuuksista, ja etenkin nämä nostot on nyt poimittu siten, että ne on tämmöisiä sitä niin kuin taloushan on hyvän palvelun tuottamista tukevia toimintoja. Ja ensimmäinen näistä liittyy tuohon raportointiin ja tiedon hyödyntämiseen, eli raportoinnin puolella tietoa voi katsella ja analysoida ja raportoida järjestelmän sisällä hyvinkin laajasti, että ei ole rajoittauduttu tosite-tietoa, vaan että voidaan hyvin laajasti eri tietokenttien ja avulla katsella ja analysoida sitä dataa. Raporttien muodostaminen helppoa käyttäjien toimesta, hyvät toiminnallisuudet tiedon analysointiin, tämmöisen vähän niin kuin, että valitaan kenttiä, pivotoidaan niitä eri kautta ja pyöritellään sitä näkymää ja voidaan visualisoida sitä ja siitä kohta nähdäänkin esimerkkiä. No sitten on tämä Excel-integraatiot olemassa, voidaan julkaista tietoa muihinkin järjestelmiin, tämmöinen niin kuin tiedon kerääminen ja laskentarakenteiden tekeminen on joustavaa ja sen lisäksi, että me voidaan niin kuin kirjanpidon dimensiolla seurata erilaisia näkökulmia siitä meidän talousdatasta, niin voidaan myöskin tehdä niin kuin tämmöisiä lisäraportointitasoja, joilla sitten saadaan vielä rikastettua sitä näkyvyyttä siihen taloustietoon. Ja sitten voidaan niin kuin näiden päälle myöskin tehdä hierarkioita, joilla voidaan sitten katsella ylä- tai alatasoja tiedosta ja tehdä tämmöisiä periytyvyys- ja validointisääntöjä, joilla sitten näillä kaikilla varmistetaan, että se tieto on oikeellista ja laadukasta sitten sille tiedon käyttäjille. No sitten niin kuin hyviä puolia järjestelmissä on se, että tämmöinen juurikin näiden muutostilanteiden hallinta on joustavaa, eli pääkäyttäjä pystyy tekemään hyvinkin paljon muutoksia järjestelmää ilman mitään niin kuin koodaustarvetta, kuten perustamaan uusia yrityksiä tai tekemään organisaatiomuutoksia tai muutoksia laskentarakenteisiin ja hierarkioihin. Ja tästäkin nähdään kohta esimerkkiä. Ja sitten ehkä semmoinen usein esille tuleva kipukohta tämmöisessä konserni- ja moniyritysympäristöissä voi olla se, että niin kun joudutaan tekemään kullekin yritykselle erikseen toimenpiteitä ja ylläpitämään perustietoja ja parametreja, niin tässä meidän ratkaisussa tämmöinen niin kuin moniyrityskäsittely ja yliyritysten käsittely toimii hyvin, eli voidaan parametreja hallita yli yritysten tai sitten yrityskohtaisesti tarpeen mukaan, voidaan perustietoja hallita yli yritysten, tehdä raportointia yli yritysten ja sitten juurikin näitä toistuvia toiminnallisuuksia automatisoida esimerkiksi tämmöisen ajastettujen ajojen kautta, kuten vaikka maksujen muodostumista. Ja vielä tästä Unit4ERPistä se maininta, että nyt tänään puhutaan näistä talouden toiminnasta ja niiden hyödyntämisestä, mutta kyseessä on siis ERP-järjestelmä ja sieltä löytyy paljon muitakin toiminnallisuuksia, mihin järjestelmä on mahdollisuus laajentaa tarpeen mukaan, kuten esimerkiksi tuonne projektihallinnan puolelle tai vaikkapa hankinnan puolelle. Yes, eli nyt sitten mä päästän Satun ääneen ja päästään katsomaan ihan suoraa järjestelmää ja demon kautta. Kiitos, Anna. Mä laitan täältä vielä. Ja on päällä. Tarkastellaan seuraavaksi tosiaan Unit 4 ERP:n toiminnallisuuksia siitä näkökulmasta, että miten niillä erityisesti voidaan tehostaa käyttäjien päivittäistä työtä ja parantaa sitä talouden prosessien sujuvuutta. Mä nostan seuraavassa demossa esille joitakin ominaisuuksia esimerkiksi raportoinnista
työnkuluista ja mobiilisovelluksista esimerkkien kautta. Jos teillä tulee kysymyksiä, niin laittakaa ihmeessä tuonne chattiin, niin palataan niihin sitten vielä tarvittaessa demon jälkeen. Siirrytään suoraan tuonne käyttöliittymän puolelle. Mä olen tällä hetkellä kirjautuneena järjestelmää myynnin käyttäjänä, joten aloitussivuksi mulle aukeaa automaattisesti työtila, jossa on mun omien asiakkuuksien tiedot ja niihin liittyvät tärkeimmät ominaisuudet. Ratkaisuus on valmiiksi rakennettuna useita työtiloja, jotka voidaan päivittää tarpeen vaatiessa sitten organisaation tarpeisiin, jos tarvitaan muita toiminnallisuuksia näihin työtiloihin. Työtilat voidaan määritellä roolikohtaisesti niin, että kullakin roolilla aukeaa eri työtila, kun järjestelmään kirjaudutaan. Ja esimerkiksi taloudelle ja johdolle voidaan päivittää sitten semmoinen työtila, jossa näkyy ne tärkeimmät työtehtävät, mitä täytyy hoitaa, ja tärkeimmät tunnusluvut ja talouden kaaviot ajankohtaisesta tilanteesta. Työtilojen etuna on se, että roolien työtehtäviin liittyvät toiminnallisuudet on suoraan tässä etusivulla, jolloin se päävalikon käytön tarve vähenee huomattavasti. Ja niitä toiminnallisuuksia ei tarvitse etsiä sieltä päävalikosta. Asiakastyötilassa mä voin suoraan tarkastella mun vastuulla olevien asiakkaiden tietoja ja ajankohtaista tilannetta. Ja heti tässä yhteenvetosivulla, kun mä asiakkaan avaan, niin mä näen asiakkaan tiedot ja maksamattomat laskut eräpäivittäin, joita mä voin tarkastella. Lisäksi minulla on mahdollisuus tarkastella asiakkaaseen liittyviä dokumentteja, joita tuonne dokumenttiarkistoon on lisätty. Jos minulla on tarpeen päivittää tai tarkastella asiakkaan tietoja, niin minun on mahdollisuus myös hypätä suoraan sinne masterrataan tästä työtilan kautta, jolloin mä voin tarkastaa, että asiakkaan tiedot on ajantasalla esimerkiksi ennen, kun mä lähden laskuttamaan asiakkaalta uusia töitä. Työtilojen taustalle on rakennettu useita erilaisia raportteja, ja esimerkiksi asiakkaan työtilan taustalla on asiakkaan erääntyneiden ja avointen laskujen raportit, joita mä pääsen suoraan tarkastelemaan. Mun on mahdollisuus porautua myös suoraan tänne avointen laskujen raportille, josta mä pääsen tarvittaessa sitten vielä tarkastelemaan syvemmin sitä raporttia, hyppäämään ehkä tarvittaessa sitten niille tietyille laskuille tai viemään sen sitten vielä Exceliin jatkokäsittelyä varten. Työtilaa voidaan tuoda myös erilaisia toiminnallisuuksia raportoinnin lisäksi, eli mulla on mahdollisuus esimerkiksi suoraan laskuttaa laskuttamattomat työt asiakkaalta ilman, että mun tarvii siirtyä sinne myyntimoduuliin erikseen, vaan mä voin tehdä laskutusehdotukset suoraan tästä työtilasta, tai mä voin asiakkaalle esimerkiksi lähettää maksumuistutuksen suoraan ilman erillistä siirtymistä sitten myyntimoduuliin. Työtilojen tiedot ja data päivittyy automaattisesti, eli jos laskutuksessa tehdään muutoksia, niin mä saan datan aina päivitettyä suoraan tästä työtilasta ilman, että mun tarvitsee odottaa sitä, että taustalla joku ajo esimerkiksi päivittyy. Siirrytään tarkastelemaan raportointia siitä näkökulmasta, että miten sillä voidaan sit tehostaa sitä tietojen hakemista järjestelmästä. Talouden lukujen raportointi Unit 4 ERP:s on äärimmäisen joustavaa ja kyselyjen rakentaminen on tehty todella helpoksi. Ratkaisus on valmiiksi määriteltyjen raporttien lisäksi jokaisen käyttäjän mahdollisuus tehdä itse kyselyjä niiden tietojen pohjalta, joihin käyttäjällä on käyttöoikeudet. Kyselyitä voidaan rakentaa myös niin, että pääkäyttäjät tekee ne ja jaetaan halutuille käyttäjäryhmille
jolloin käyttäjillä ei ole esimerkiksi sitten oikeus muokata niitä valmiiksi rakennettuja ohjeja. Ratkaisussa on toki valmiina suuri määrä erilaisia pääkirjanpidon osto- ja myyntireskontran perusraportteja, mutta näillä kyselyillä voidaan sitten lisätä sitä mahdollisuutta hakea tietoa näiden perusraporttien ulkopuolelta. Mulla itsellä esimerkkinä on liikevaihdon raportti, joka pohjautuu valmiiseen kyselypohjaan, mutta mä oon tehnyt siihen nyt sitten haluamani muokkaukset. Eli mä pystyn määrittämään itse hakukriteerit, joilla mä sitä tietoa haen. Ja seuraavan kerran, kun mä ajan tämän raportin, niin mä voin ajaa sen joko niillä valmiiksi määritellyillä hakukriteereillä, tai sitten määrittää ne hakukriteerit vielä tässä ajohetkellä. Kyselyn tulokset mä voin ryhmitellä haluamallani tavalla, ja tässä mä oon tehnyt sen, että mä haluan tarkastella liikevaihtoa nyt sitten jaksoittain ja kustannuspaikoittain. Lisäksi mulla on mahdollisuus tähän valmiiseen pohjaan ja lisätä erilaisia tietoja, mitä mä siihen raportille lisäksi vielä haluan. Ja mä oon sinne lisännyt nyt sitten tietoja, mitä mä koen, että mä tarviin siinä mun liikevaihdon raportille. Kyselyn ulkoasua pystytään muuttamaan, jotta niiden tietojen tulkitseminen on helpompaa, eli mun on mahdollisuus vaikuttaa siihen, miltä mun otsikkotasot esimerkiksi näyttää tässä raportilla. Ja mun on mahdollisuus rakentaa lausekkeita, jotka pohjautuu muihin sarakkeisiin, eli liikevaihdon raporttiin. Mä olen esimerkiksi määrittänyt sen, että summasta lasketaan liikevaihto automaattisesti, jolloin mä saan siihen mun omaan kyselyyn tietoja, jotka ei suoraan tule sen datan pohjalta, vaan mä voin tehdä sille tiedolle lisää analysointia. Jos mä teen muutoksia tähän mun raporttipohjaan, niin tämä kyselypohja päivittyy aina automaattisesti, ja mä voin tallentaa ne muutokset seuraavaa käyttökertaa varten, eli mun muutokset ei sieltä häviä mihinkään. Ja mä saan tämän saman kyselyn tallennettua myös muiden käyttäjien käytettäväksi, jolloin jokaisen käyttäjän ei tarvitse rakentaa niitä raportteja. Raportteja erikseen. Ja kuten Sanna mainitsi, niin nämä samat raportit on käytettävissä sitten eri yhtiöissä, ja jos mulla oikeudet riittää, niin mä voin samalle kyselylle hakea tietoa myös useammasta yhtiöstä samanaikaisesti. Raportit on mahdollisuus viedä Exceliin jatkokäsittelyä varten, jolloin jos mulla on tarve tätä dataa vielä lisää käsitellä, niin se on täysin mahdollista. Lisäksi Unit 4 on analyysityökalu, jossa mun on mahdollisuutta tarkastella nyt tätä mun omaa kyselyä erilaisten analyysien muodossa. Mulla on tästä liikevaihdon raportista nyt 2 erilaista analyysiä olemassa, joita mä voin käyttää sen mukaan, mikä tarve mulla kullakin kerrallisen datan analysointiin on. Ensimmäinen analyysi on ihan taulukkomuotoinen analyysi, jossa liikevaihto on jaoteltuna kuukausittain, kustannuspaikoittain ja asiakasnumeroittain. Analyysissä mä voin valita sen, että millä tasolla määriteltynä mä sen datan haluan ja millä tasolla ne tulokset esitetään. Analyysien kriteerien muokkaaminen on äärimmäisen helppoa, eli jos mä haluan mun analyysiin tehdä muokkauksia, niin drag and drop -toiminnolla mä pystyn esimerkiksi jaksot siirtämään omiksi sarakkeikseen, jolloin mä voin sitä liikennevaihtoa kustannuspaikoittain verrata jaksotasolla. Toisena analyysinä mulla on liikevaihdon kehityksen kuvaaja, jossa liikevaihto on siis jaoteltu kuukausitasolla kustannuspaikoittain, ja se seuraa sitä liikevaihdon kehitystä. Samalla tavalla tässä mun on mahdollisuus esimerkiksi poistaa kustannuspaikkajaottelu tästä kuvaajasta, jolloin mä pystyn seuraamaan sitä liikevaihtoa kokonaiskehitystä sit kuukausittain.
Ja sama on näissä analyyseissä, kuten myös noissa kyselyissä, eli mun on mahdollisuus viedä työkalulla suoraan nämä tiedot myös Exceliin ja analysoida niitä sieltä lisää, tai tarvittaessa esimerkiksi lisätä vaikka jollekin kuukausiraportille. Analyysien rakentaminen ja päivittäminen samalla tavalla kuin kyselyiden, niin on jokaisen käyttäjän mahdollista tehdä ihan itse, riippuen tietenkin siitä, minkälaisia roolikohtaisia käyttöoikeuksia on annettu. Tämä kyselyjen ja analyysien yhdistäminen tuo todella hyvin joustavuutta siihen jokapäiväiseen työhön. Eli jokainen käyttäjä saa itse haettua sen tarvittavan datan suoraan järjestelmästä, päivitettyä sen tarvittavaan muotoon raportointia varten. Ja jos ne raportoinnin tarpeet muuttuu, niin ei tarvita erikseen Unit 4 konsulttia tai pääkäyttäjää edes päivittämään niitä asetuksia, vaan se on mahdollista käyttäjien tehdä itse. Tietojen hakeminen ei siis vaadi mitään monimutkaisia raportteja, vaan kyselyt ja voidaan muokata sen mukaan, mikä se tarve kulloinkin on. Toki ne standardiraportit löytyy sieltä taustalla, mutta tarvittaessa sitä dataa saadaan myös siinä muodossa, kun se halutaan sieltä järjestelmästä hakea. Siirrytään seuraavaksi sitten katselemaan työnkulkuja, joista Sannakin jo aikaisemmin puhui. Eli työnkuluilla voidaan nyt sitten ohjata eri prosessien hyväksyntäasetuksia. Ratkaisu sisältää valmiiksi ennalta määrättyjä työnkulkuja, jotka voidaan joustavasti sitten muokata yrityksen tarpeisiin, riippuen siitä, että miten niiden hyväksyttävien tapahtumien pitäisi siellä organisaatiossa kiertää. Kaikki työnkulut, mitä on määritelty, niin niitä voidaan tarkastella visuaalisessa muodossa, eli jokaisesta työnkulusta löytyy kuvaaja ja sen eri vaiheet. Mulla on nyt esimerkkinä tässä matkakululaskujen työnkulku, jossa erilaisille matkatyypeille on nyt sit määritelty erilainen kierto. Ja jokainen vaihe täällä kierrossa määritellään sit erilaisten sääntöjen pohjalta, eli määritellään, mitkä säännöt siihen vaiheeseen liittyy, miten sen kierron pitäisi siinä vaiheessa käyttäytyä ja mitkä toiminnot esimerkiksi käyttäjällä on siinä vaiheessa oikeus toteuttaa sille tapahtumalle. Lisäksi voidaan määritellä, kuinka pitkä aika käyttäjällä on oikeus käsitellä sitä ja milloin siitä tulee sitten muistutukset. Kierrosta voidaan rakentaa useita versioita, jos ne kierron asetukset muuttuu ja on tarpeen päivittää sitä hyväksyntäkiertoa. Tai tarvittaessa voidaan palauttaa sitten joku vanha versio siitä kierrosta voimaan takaisin, jos ne muutokset ei olekaan ollut tarpeen, mitkä siihen uuteen versioon on tehty. Ja nämä työnkulussa hyväksyttäväksi tulevat tapahtumat, niin ne tulee käyttäjälle näkyviin tänne yläreunaan omiksi tehtäviksi. Sekä ne tulee myös sitten mobiilisovellukseen, mitä tarkastellaan hetken päästä. Eli hyväksyntä voidaan tehdä suoraan täältä tehtävien hallinnasta tai sitten mobiiliversiosta. Työnkulun tapahtumia voidaan tarkastella myös erilaisilla raporteilla ja kyselyillä, jotka on valmiiksi rakennettuna järjestelmässä. Eli järjestelmä sisältää standardiraportit siihen työnkulun seurantaan. Työnkulkujen määrityksissä voidaan hyödyntää erilaisia sääntöjä, mutta siellä voidaan hyödyntää myös rakenteita. Eli rakenteilla voidaan mallintaa esimerkiksi nyt sitten organisaation rakenne, eli ne eri hierarkiatasot, niiden vastaavat henkilöt ja esimerkiksi henkilöiden kuuluminen eri tiimeihin. Jos organisaation rakenne muuttuu, niin nämä kuvaajat ja rakenteet voidaan päivittää vastaamaan sitä uutta tilannetta joko jälkikäteen, jos muutos on jo tapahtunut, tai sitten ennen sen muutoksen astumista voimaan. Eli muutoksen voimaanolo määritellään tässä, kun uutta luonnosta siitä rakenteesta rakennetaan. Nyt kun mulla on olemassa täällä valmis organisaatiokaavio,
ja mä oon siitä tekemässä uutta luonnosta, niin mulla on helposti drag and drop -toiminnoilla mahdollisuus siirtää henkilötiimistä toiseen, jos muutoksia on tapahtunut. Ja mä näen saman tien sen, että miltä se mun uusi organisaatiokaavio näyttäisi. Kun nämä tarvittavat muutokset on tehty, niin muutokset vahvistetaan ja uusi muutos astuu voimaan myös niille työn kulussa oleville tapahtumille, riippuen siitä, että mikä tänne on sitten päivämääräksi asetettu, että mistä päivästä tämä uusi rakenne astuu voimaan. Eli uudet rakenteet päivittyy automaattisesti sitten myös työnkulun asetuksiin. Tämä mallinnustyökalu antaa sen mahdollisuuden, että kun rakenteet muuttuu, niitä voidaan joustavasti päivittää. Ja lisäksi meidän on helppo tarkastella niitä olemassa olevia rakenteita visuaalisessa muodossa. Me nähdään jatkuvasti se rakenne, mikä meillä siellä asetusten taustalla on. Muita mahdollisia rakenteita voi olla esimerkiksi tuoterakenteet, tuotehierarkiat, kustannuspaikkarakenteet, tuloslaskelman rakenteet. Ja näitä rakenteita pystytään hyödyntämään sitten jo noissa aikaisemminkin näytetyissä kyselytyökaluissa ja järjestelmään rakennetuilla niin kuin raportointityökaluilla. Eli tämä data, mikä täällä on mallinnettu, niin on käytettävissä myös sitten raportoinnissa. Mä äsken mainitsin jo, että meillä on mahdollisuus käyttää Unit 4:n mobiilisovelluksia ja katsotaan vielä mobiilisovellukset läpi. Eli meillä on Unit 4 Tasks -mobiilisovellus, joka on siis sovellus, jolla me voidaan helposti hyväksyä niitä tapahtumia, mitä meillä on itsellä hyväksyttävänä. Eli mä voin esimerkiksi ostolaskut ja matkalaskut tai työntekijöiden tuntilomakkeet hyväksyä missä tahansa. Mä liikunkin ilman, että mun tarvii kirjautua sinne järjestelmään. Sovellus on äärimmäisen helposti käytettävä. Ulkoasu on selkeä, eli mun ei tarvi etsiä toiminnallisuuksia täältä, vaan mä löydän ne helposti kaikki tarvittavat toiminnallisuudet, mitä mä tarviin. Etusivulla mä näen suoraan ne tehtävät, jotka minun pitäisi käsitellä. Katsotaan, nyt katkesi yhteys. Otetaan uudelleen. No niin. Eli mä näen tässä etusivulla tosiaan ne toimenpiteet, mitkä minulla on siellä hyväksyttävänä, ja mä voin siirtyä niihin nyt sitten yksitellen. Otetaan esimerkiksi vaikka matkalasku, joka on tullut mulle siitä syystä, että se liittyy mun asiakkaan projektiin ja mun pitäisi ne kulut sitten tarkistaa. Ensin mä näen kulusta ihan peruserittelyn, jossa näkyy muun muassa sitten summa ja sen kulun selite ja päivämäärä. Koska kuluun on liitetty kuitti ja kulukohtaisesti voidaan määritellä se, että onko kuitti pakollinen, niin mä pääsen myös tarkistamaan kuitin suoraan tästä sovelluksesta ja mä näen. Otetaan yhteys taas uudelleen. Eli mä pääsen tarkistamaan sen kuitin ja mä näen, vastaako ne käyttäjän lisäämät tiedot nyt sitten sitä kuittia. Tarkemmat tiedot mä näen ja henkilön myös täältä suoraan sovelluksesta, eli mä voin tarkistaa, kuka sen kulun on lähettänyt hyväksyttäväksi ja mille projektin work orderille se esimerkiksi liittyy, jos tämä on projektiin liittyvä kulu. Sekä mä näen sen täältä viimeiseltä sivulta, että kuka tämän kulun on lähettänyt hyväksyttäväksi ja miten hyväksyntäkierto on muuten kulkenut. Nyt kun mä hyväksyn tämän laskun, niin mun on mahdollisuus lisätä siihen kommentti, joka näkyy sitten seuraaville käyttäjille. Eli mun tarvittavat kommentit löytyy sitten sieltä hyväksyntäkierrosta jatkossa.
Mulla on myös oikeus hylätä tämä lasku, ja tässä tapauksessa päivämäärä tässä kulussa oli väärä, joten mun olisi mahdollisuus nyt sitten hylätä tämä lasku ja lähettää se takaisin sille kulun kirjaajalle korjattavaksi. Eli se palautuu sitten henkilölle korjattavaksi. Samalla tavalla mun on mahdollisuus käsitellä ostolaskut missä tahansa suoraan tästä puhelimesta. Mä näen ostolaskusta tarvittavat tiedot ja voin tarkistaa sen laskun kuvan myös suoraan ja täältä sovelluksesta. Eli tällä hetkellä mulla nyt ei aukea tuo asiakirja, mutta normaalisti mä näkisin sen suoraan tästä sovelluksesta myös sen laskun, jonka mä voin tarkistaa. Sen perusteella mä pystyn sitten tietenkin päivittämään tiliöintiä, jos mun on tarpeen sitä korjata. Että mä näen esimerkiksi, että tili on väärin tai kustannuspaikka on väärin, niin tiliöinti on mahdollisuus korjata suoraan tästä sovelluksesta. Ne toiminnallisuudet, mitkä mulla on käytössä, niin riippuu toki siitä, miten se hyväksyntäkierto oli määritetty. Eli ne toiminnallisuudet, mitkä mulla on siihen hyväksyntäkierron vaiheeseen lisätty, niin ne toiminnallisuudet mulla on myöskin käytössä sitten täällä mobiilin puolella. Eli riippuen ihan täysin hyväksyntäkierron asetuksista. Mobiilissa toimiva hyväksyntä, niin tämä nopeuttaa todella paljon sitä hyväksyntäkiertoa. Eli se mahdollistaa sen, että käyttäjän ei tarvitse kirjautua pelkästään sitä hyväksyntää varten erikseen sinne järjestelmään. Mä voin tarvittaessa hyväksyä ostolaskut ja matkakulut vaikka juna-asemalla seisoessa. Eli käyttö on äärimmäisen helppoa ja se toimii missä tahansa. Osalla käyttäjistään pääasiallinen tehtävä voi olla esimerkiksi ostolaskujen hyväksyntä, jolloin se ei vaadi sitä, että pitäisi olla tietokone saatavilla, vaan sä voit tehdä sen mobiilisti missä tahansa. Toinen sovellus on Unit 4:n Expenses-toiminnallisuus, eli matkakulujen kirjaamiseen suunniteltu sovellus. Samalla tavalla kuin tuo Task-sovellus, niin tämä on äärimmäisen selkeä käyttöinen ja mun ei tarvitse tässäkään etsiä niitä toiminnallisuuksia mistään monen linkin takaa, vaan kaikki mun tarvittavat tiedot on suoraan tässä etusivulla. Etusivulla mä näen suoraan kulut, joista mulla on vielä tekemättä matkalasku, eli mä oon sen kuitteen lisännyt, mutta mä en ole matkalaskua vielä tehnyt. Alareunasta pluspainikkeesta mun on mahdollisuus lisätä suoraan uusia kuluja, ja siihen on useampi vaihtoehto. Eli kilometrikorvaukset mä voin lisätä joko lisäämällä manuaalisen reitin, eli mä voin kertoa, että mä oon mennyt Lahdesta Helsinkiin esimerkiksi, ja mä annan sen manuaalisen reitin, minkä mä oon kulkenut. Toinen vaihtoehto on antaa suoraan GPS-tiedot, eli tämä sovellus tunnistaa automaattisesti, kun minulla on sijainti päällä, että missä mä olen, ja kun mä laitan tuon seurannan päälle, niin se myöskin seuraa sitä mun reittiä ja kirjaa sen matkareitin automaattisesti. Eli sitten minun ei tarvitse jälkikäteen manuaalisesti syöttää sitä matkaa, jonka mä oon siinä minkä mä oon niinku kulkenut, jotta mä saan sen sinne matkalaskulle oikein. Sitten jos me katsotaan ihan pelkkien kulujen lisäämistä, niin mun on mahdollisuus lisätä ne kulut joko manuaalisesti kulupainikkeen kautta, tai mun on mahdollisuus lisätä ne suoraan kuvaamalla kamerasta. Ja tehdään niin, että otetaan nyt esimerkiksi parkkikuitti. Eli
Mä otan parkkikuitista kuvan. Ja Unit 4 rupeaa automaattisesti tunnistamaan sitä mun kuittia, jonka mä oon kuvannut, niin niiden aiempien kuittien pohjalta, jota sinne on syötetty. Eli kuitista tunnistetut tiedot täytetään automaattisesti. Järjestelmä tunnisti sen, että mulla on siellä summa, mutta tällä kertaa se ei tunnistanut sitä, että kyse on nyt parkkikulusta, jolloin ne tiedot, mitkä se on automaattisesti tunnistanut, niin täytetään automaattisesti, ja loput tiedot mä sitten täytän suoraan sen mukaan, mitä meillä on siellä niitä kuluja määritettynä. Ja meidän ratkaisussa on valmiiksi määritettynä Suomelle tyypilliset kululajit, niihin kuuluvat veroprosentit ja tilioinnit, eli myöskin sen suhteen järjestelmän käyttöönotto on äärimmäisen nopeata. Ja täällä mä näen nyt sitten sen kuitin, minkä mä oon kuvannut. Ja mä voin sen tallentaa, jolloin se siirtyy niihin mun kuitteihin, jotka mä voin sitten lisätä matkalaskulle. Matkalaskun tekeminen onnistuu suoraan myös tästä mobiilista, eli mun ei tarvitse sitäkään varten kirjautua erikseen sen käyttöliittymän puolelle. Toki mä voin sen tehdä myös sieltä, mutta mä saan sen suoraan lähetettyä myös tästä mobiilista. Tämä kulujen käsittely suoraan mobiilista tekee sen, että se kuittien käsittely helpottuu ja se vähentää niitä puuttuvien kulujen kuittien määrää, kun sun ei tarvitse enää säilytellä niitä kuitteja siellä lompakon pohjalla. Ja tietenkin se nopeuttaa myös sitten sitä esimerkiksi edelleen laskutettavien kulujen käsittelyä, koska nyt esimerkiksi projektiin liittyvät kulut siirtyy suoraan sit projektille, koska se on projektille myöskin kirjattu. Ja mobiilisovellukset on tosiaan käytettävissä aina siellä, missä käyttäjä liikkuu, eli kirjautuminen on helppoa, se tunnistaa automaattisesti tietyt tiedot, ja mä voin ne mun tehtävät hoitaa siinä mobiilissa, jos ne on semmoisia tehtäviä, mitkä mun päivittäiseen työhön kuuluu. Tässä tämänpäiväinen demo, eli mä kävin läpi joitakin niitä Unit 4 ERP:n toiminnallisuuksia, jotka on nyt myös siellä EFIMAn talouden ratkaisun pohjana. Ja se on nyt vastaa niin kuin niitä Suomen vaatimuksia, sillä on päivitetty Suomeen liittyvät asetukset. Ja ne tiedot saadaan tehokkaasti haettua järjestelmästä tarvittaessa sitten jatkokäsittelyä varten. Kiitos Satu. Meillä ei nyt näytä olevan kysymyksiä tai keskusteluja. Mentiin hieman yliajalle, joten luulen, että päätämme tähän. Jos tulee jälkikäteen mieleen kysyttävä, niin olkaa ihmeessä yhteydessä. Oikein mukavaa työpäivän jatkoa kaikille. Ja kiitos, että osallistuitte. Kiitos.